Hei Inari, nyt ollaan tämmöisellä taimistolla, eli täällä vaahteroiden keskellä. Kerrotko, missä ollaan? Me ollaan Harviala Oyn tuotantopellolla. Ja tällä alueella meillä on tässä 6 hehtaaria lehtipuita. Kaiken kaikkiaan meillä on täällä reilu 80 hehtaaria lehti- ja havupuita, kotimaista kantaa, ja täällä näitä on kasvatettu jo yli 100 vuoden ajan. 1913 on Harviala Oy perustettu. Toki meidän juuret ulottuu ihan tuonne 1300-luvulle asti, kun Harvialan kartano on aikoinaan rakennettu. Mutta tätä puun kasvatusta täällä on ollut reilun 100 vuoden ajan. Ensin oman metsähoidon tarpeisiin ja myöhemmin sitten on ollut koristekasvituotanto mahdollinen, kun elintaso on kasvanut ja on tarvittu puutarhakasveja ja liikennealueille myöskin puita. No, me ollaan nyt niin sanotulla lankapuualueella. Eli täällä meillä on puita, joita me ollaan astioitu meidän omassa tuotannossa. Eli nämä on 1-2-vuotiaana laitettu viime helmikuussa suurin osa näihin kasvatuspusseihin, ja ne on tässä sitten kasvanut tämän kesän ajan ja on sitten valmiina toimituksiin. Osa on ollut jo keväällä toimituskuntoisia ja osa sitten tuossa loppukesästä. Kuinka kauan nämä tässä astioissa kasvaa täällä? Nämä on 1-2 vuotta, ja sitten joko astioidaan isompaan tai sitten me laitetaan niitä peltoon kasvamaan. Ja tämä on se tyypillinen muoto, kun kuluttaja menee ostamaan puuta, niin taimimyymmälässä sitten astiossa sen puun yleensä ostaa. Joo, myymälöissä on yleensä sinne kokoon 150-200 senttiä ja ei sen suurempia. Ja näissä on tietysti se etu, että näitä voi toimittaa koko kasvukauden ajan, kun sitten noita pellossa kasvavia ei voi kesällä toimittaa, kun ne on kasvussa. Me toimitaan tukkuna, eli me toimitetaan ammattilaisille taimia, yleensä yhteen kohteeseen kaikki taimet. Ja toki jos kuluttaja toivoo meidän taimia, niin sitten oman pihasuunnittelijan tai pihaurakoitsijan kautta toki niin voi tilata kyllä kaikki taimet myös sinne omaan pihaan. Teillä on verkkokauppa, niin sieltä ainakin pääsee sitten tutustumaan, mitä on mahdollista saada. Kyllä, joo. Meidän verkkosivulta näkee kyllä aika hyvin meidän lajivalikoima. No, mitäs taimia tässä nyt on ihan vieressä? No, tässä on nyt sitten orapihlajasta Paul Scarlett muoto kasvamassa. Sitten vähän erikoisempi rauduskoivun lajike, jangi, eli kyynelkoivu suomeksi. Tämmöinen hyvin riippakasvunen lajike. Puitahan on hyvin paljon erilaisia, ja Suomessa itse asiassa käytetään aika vähän niitä eri muotoja. Eli esimerkiksi kun tullaan pieneen tilaan, niin puun voi myöskin sellaiseen pieneen tilaan löytää. Joo, kyllä. Ja tämän kehityksen näkee hyvin esimerkiksi pihlaajalajikkeissa, että tämmöisiä kapeakasvuisia pihlaajalajikkeita on monenlaisia. Siellä on kartiotaatan pihlajaa ja aukupariastakin on erilaisia muotoja. Että saadaan vähän erilaista lehtimuotoa ja marjan väri saattaa vähän vaihdella, mutta kaikille tyypillistä on se melko kapea kasvutapa, jolloin ne menee semmoiseen tiiviimpiinkin rakennettuun urbaaniin ympäristöön ja pieniin pihoihin. Tässä kasvaa Sorbus thuringiota fastigiata eli kartiotaatan pihlaaja, semmoinen melko kapea, vähän kartiomainen. Nämä on myös astioitu viime talvena. Kuinka korkeaksi ne kasvaa? Kyllä se kasvaa ihan kotipihlajan korkeuteen, että on sillain kasvutavoltaan korkea, vaikka onkin kapea. Joo. Ja tässä on sitten harmaalepästä tämmöinen, tästä on tullut aika suosittu tästä Johannasta. Liuskalehtinen. Tämä on ihan kotimainen alkuperä, Mikkelistä löytynyt. Nimenomaan kookkaana tosi kaunis, koska sitten se moninkertaistuu se liuskalehtimäisyys. Tässä on nyt sitten tuosta hadopussista ulos kasvaneita, eli sitten astioidaan isompaan tämmöiseen arbokassiin, jolloin sinne mahtuu vähän enemmän sitten juuria. Omenapuissa löytyy kookkaita, sitten erilaisia pihlaajalajikkeita, rusakirsikoita. Monia lajeja saa sitten myös isommissa kokoluokissa. Mutta teillä on myöskin ratkaisu siihen, että voitte toimittaa näitä isoja puita myöskin kesällä. Joo. Eli yleensä tämmöiset isot puut nostetaan pellosta lepotilasina, eli silloin se puu ei tarvitse nestettä ja se ei häiriinny siitä, että sen juuret katkaistaan. Mutta nyt kun eletään kesäaikaa, niin nämä puut on tosiaan nostettu siellä huhti-toukokuulla lehdettöminä.
Ja ne on meillä sitten siirteessä, eli ne on kastelussa, paakut on peitettynä niin, että ne ei haihduta kosteutta. Ja silloin näitä voidaan toimittaa sitten läpi kesän. Täällä on nyt leikataan taimia tai näitä vaahteroita. Tämä on ilmeisesti aika tärkeä asia nyt keskellä kesääkin. Kyllä, joo. Lähtökohtaisesti kaikki puut leikataan vuosittain ja me huolehditaan siitä, että puun rakenne kehittyy oikeanlaiseksi. Eli tavoitteena on kasvattaa mahdollisimman pitkäikäisiä terveitä puita. Ja tässä tosiaan nyt on vaahterat leikkauksessa. Tämä on tyypillisesti semmoinen voimakkaasti keväällä vuotava puu, eli leikkaukset aloitetaan vasta sitten reilusti juhannuksen jälkeen. Jonkin verran on leikattu myös sitten tuolla kevät-talvella yöpakkasten mentyä ohi. Ja tässä tosiaan poistetaan terävät oksakulmat, toisiaan hankaavat oksat. Puuta myös vähän latvotaan, että se ei kehity liian hujopiksi, vaan kasvaa sitten myös leveyttä ja jykevyyttä. Ja sidotaan samalla. Sidotaan samalla. Jos tarvii, niin sidotaan tähän pampukeppiin myös, että sillä tuetaan sitä suorana pysymistä. Ja mitäs muita tärkeitä tämmöisiä hoitotehtäviä keskikesällä on? Keskikesän hoitotoimenpiteisiin kuuluu oikeastaan tämä leikkaaminen ja sidonnat. Ja sitten yksi hirveän tärkeä osa-alue on juurien hoitaminen. Se tehdään yleensä lepotilasena tai sitten niin, että puussa on vasta ihan vähän kasvua keväällä tai syksyllä. Ja sillä me varmistetaan, että puulle kehittyy hyvä juuristo. Me kasvatetaan puita sitten siirrettäväksi sinne lopulliselle kasvupaikalle ja silloin puulla täytyy olla tasapainoinen juuristo ja se hiusjuuristo kasvanut siihen lähelle paakkua, eli 2-4 vuoden välein hoidetaan. Eli käytännössä puu nostetaan ylös ja istutetaan takaisin sitten paikalleen. Ja nämä on menossa katupuuksi nämä puut tästä? Kyllä, joo. Eli pikkuhiljaa aletaan tehdä runkonostoa. Yleensä katupuulla sitten kun se on täyskasvunen, niin katsekorkeudella ei ole enää oksia. Ja nämä ei ole vielä ihan katupuukokoisia, eli pikkuhiljaa nyt sitten näitä alaoksia tästä vähennetään niin, että sitten kun se on katupuukoossa, niin runko on nostettu. Nyt puhutaan paljon, tai eletään tässä ilmastonmuutoksessa ja se on ihan oikeasti, tämä ilmasto, jokainen on huomannut, että se on muuttumassa, niin mitä se tarkoittaa puilla? Kestävät kotimaiset kannat varmasti tulee olemaan, on nytkin jo tärkeässä roolissa, mutta tulevaisuudessa entistä enemmän. Niin mä luulen, että tämä meidän geenipankki, mitä me ollaan vaalittu täällä jo 10 vuosien ajan Harvialassa, niin täältä löytyy just sitä talven kestävyyttä ja äärevien sääilmiöiden kestävyyttä. Kuitenkin olisi aika tärkeää, että varauduttaisiin niihin muutoksiin ja sen takia kannattaa kokeilla uusia kasveja. Kyllä, joo. Ja kaupungithan nyt on tehnyt tämmöisiä katupuukokeiluita, eli on vähän erilaisia lajikkeita ja testaillaan, miten ne kestää, koska semmoiset yhden lajin isot istutusalueet on tietysti alttiita kasvitaudeille, että sitten helposti menetetään se koko lajisto. Puusta on myöskin monta hyötyä ja sitten se tuo monella tavalla myöskin tämmöistä ekologista lisää siihen ympäristöön. Joo, ensinnäkin puu sitoo hiiltä. Se on ihan yksiselitteistä, mutta myös sitten jos ajatellaan kaupunkiympäristöä, mikä on tiiviisti rakennettu, niin puut vaikuttaa siihen pienilmastoon ja lämpötilaan ja myös ilman saasteisiin, niin kuin liikennepäästöihin, että asukkaiden on mukavampi oleilla siinä urbaanissa ympäristössä silloin, kun siellä on paljon puita. Me toimitetaan siis asiakkaalle kaikki hänen tarvitsemansa taimet siihen kohteeseen ja silloin tietysti myös tarvitaan pensaat, perennat ja köynnökset, heinät ja havut. Eli meillä on pitkiä kasvatussopimuksia sitten meidän kumppaneiden kanssa, jolloin me pystytään sitten tuottamaan myös kaikki ne muut taimet niihin. Ja tämä on aika työvaltaista työtä, eli tarvitsee paljon ammattilaisia. Joo, kyllä. Taimistoalalla on paljon käsityötä, toki koneellistamista ja robotisointiakin tapahtuu, mutta silti meillä on paljon työvaiheita, missä tarvitaan käsipareja ja koulutusta myöskin ja semmoista myös niin, että ne osaajat kehittää sitten niitä uusia alalle tulijoita, että opitaan siinä työssä myöskin. Ja se on hienoa, että pystytään vielä tässä
eurooppalaisessa kilpailussa niin tuottamaan kotimaisia taimia? Ehdottomasti, ja se on hieno nähdä, että sitä myös arvostetaan. Suunnittelijat arvostaa sitä ja ihan myös ketjumyymälöissä arvostetaan kotimaista taimia. Ja mä luulen kyllä, että sen merkitys kasvaa myöskin tämän ilmastonmuutoksen myötä, kun lajeilta tarvitaan kestävyyttä, niin kyllä se on tärkeää. Kiitoksia Inari haastattelusta. Kiitos.